Nytkö pyörii? No niin. Tämä on mato. Näitä me syödään täällä mökillä aina kun nälkä yllättää. Niitä löytyy noista puitten kolosta. No herkkua. Pannaan mato syömään, että se lihoo. 4 tonnia puhuu. Kyllä lähtee. Sinne meni. Oi perkele, komiasti meni halki. Saatana. Pannaanko uusiksi? Pannaan vaan. Pannaan vaan. Pakko panna, kun on vihi. Tästä lähtee Facebook-video. No ihmeissään kaupunkilaisista. Mitä ne jätkät touhuu? Ja ihan selvinpäin. Ja ihan selvinpäin. Mitään en oo ottanut. Noniin. Kiitos ja näkemiin.